helppoja paikkoja tulevaisuuden tutkimusten menetelmien joukossa? No Delfoi erikoisuus tai erikoisasema on siinä, että se on yksi selkeästi tulevaisuuksien tutkimuksen piirissä kehitetty menetelmä, eli RAND-yhtiön piirissä jo tuolta 1950-luvulta. 60-luvulta lähtien on kehitetty tätä Delfoi-menetelmää, mutta se on toki muuttanut sitten vuosien varrella paljonkin luonnettaan. Se aikaisemmin lähti tämmöisestä konsensustyyppisestä ikään kuin yksimielisyyttä tavoittelevan komitean ideasta. Ja sitten hyvin tärkeä käänne oli se, että tuli tämmöinen Policy-Delfoi-konsepti, joka mahdollisti sen, että tutkitaan monia mahdollisia tulevaisuuksia tai itse asiassa voidaan ikään kuin puolustaa jotakin erityistä näkökulmaa. Ja tätä kautta Delfoi lähestyi sitten toista tulevaisuuksien tutkimuksen selvää, eräänlaista, voisiko sanoa jopa paradigmaattista tai kaikkein tärkeintä menetelmää, joka on skenaariomenetelmä, jossa taas sitten tutkitaan vaihtoehtoisia mahdollisuuksia tulevalle kehitykselle. Ja toki on sitten monia muita menetelmiä, on tulevaisuusverstaita ja heikkojen signaalien etsintää ja tietyllä lailla voidaan sitten ajatella, että tämä mallintaminenkin eri muodoissaan, niin toki voidaan lukea tulevaisuuksien tutkimukseen. Minkälainen Delfoi-maa Suomi on kansainvälisesti tarkastellen? No Suomi on monella lailla ainutlaatuinen. Jos ajatellaan vaikkapa semmoista kuin väitöskirjoja, jotka on tehty Delfoi-menetelmää käyttäen, niin me ollaan kyllä selvästi, varsinkin väkilukuumme ajatellen, niin tämmöinen Delfoi-menetelmän erityisesti käyttänyt maa. Ja mä sanoisin, että juuri tämän vaikutuksesta meillä on myöskin minun mielestäni paljon niin kuin syvällisempi näkemys kehittynyt siitä, mitä Delfoi voi olla. Ja toki sitten maailmalla liikkuu kaikenlaisia menetelmiä, joilla on samantyyppisiä piirteitä, sanotaan johtamiseen liittyen ja organisaatiotutkimukseen ja tällaiseen. Mutta että juuri tämä, sanoisiko, Delfoi-tutkimuksen erityinen rooli on ollut kyllä todella vahva Suomessa. Okei, sitten tulee tämä helppo kysymys. Vähän kameraa tässä vaiheessa, saan oman heijastukseni piiloon. Yes. Eli mitä tekoäly voi tuoda Delfoihin? No tätä on tietysti hirveän vaikea nyt sitten määritellä jo senkin takia, että tekoäly on niin avara käsite. Ja me ensinnäkin tietysti se voi tuoda sen, että me yritetään olla ymmärtämässä, mitä se voi tehdä, se tekoäly, koska se on nyt tietenkin se jonkun mielestä ja monenkin mielestä jonkunlainen ihmiskunnan kohtalon kysymys vähän siinä, mitä ilmastonmuutos on toisaalta. Ja siinä tulevaisuuden tutkimuksen menetelmät ja skenaariomenetelmä ja tämmöinen tulevaisuuskarttojen laadinnan menetelmät on ilmeisen hyödyllisiä. Ja myöskin sitten pohdittaessa sitä, että halutaanko tukeutua sitten jollakin lailla näissä visioissa siihen, mitä tekoäly pystyy tekemään. No mä en oikein osaa nyt ottaa sitä kantaa, että mitä se vaikkapa niin kuin tekniseen menetelmien tekemiseen tai soveltamiseen vaikuttaa. Että ehkä nyt enemmän pitäytyisin tässä vaiheessa tähän, että mitä me voimme omin nykyisin menetelmin ikään kuin sen auttaa ymmärtämään sitä tekoälyä paremmin. Okay, sanoinko mä nyt sitten nämä omat kommenttini ja pannaanko mä nyt niin kuin pötköön vai haluatko sä sanoa tämän nyt sinä? Vai jatkaks mä tohon, ei mulla nyt siihen mitään kovin niin tohon tekoälyvimmaan. Niin. Mulla oli nimittäin siis, että tietysti sitä voi kun rakentaa paneelia. No sä voit sanoa ihmeessä nyt, jos sulla on. Voit jatkaa. Niin, tekoälyä voisi tietysti käyttää kahdella tavalla. Tulee mieleen se, että kun rakentaa paneelia näitä tulevaisuuskysymyksiä, väitteitä,
niin tekoälyä voisi käyttää louhimaan näitä aineistoja big datasta ja muusta valtavasta tietomassoista, joita on tietokannoissa ja muista, ja ikään kuin sitä kautta löytää ja tehdä sellaista kartoitusta tästä kyseisestä aiheesta. Sitten toinen tapa on sitten siellä prosessin loppupäässä tietysti käyttää tekoälyä näiden tulosten analysointiin, että, mutta nämäkin nyt on tietysti ehkä tulevaisuuden työkaluja, ei välttämättä nyt tänä päivänä niin kauhean yleisessä käytössä. Okei, sitten on sulle osoitettu tämä neloskysymys. Eli hallinnossa on yleensä turvattu kvantitatiiviseen suunnitteluun, mutta aikojen murroksessa on herätty myös kvalitatiiviseen ennakointiin. Miten ennakoit Delfoin käyttöä suunnittelun ja kehittämisen työkaluna julkishallinnossa? No, siis Delfoissahan on pohjimmiltaan kysymys siis keskustelun ja ajattelemisen tai tulevaisuuskeskustelun ja tulevaisuusajattelemisen organisoinnista ja systemaattisesta toteuttamisesta. Että siinä mielessä niin nyt ei ole kyse kauhean uudesta asiasta, että onhan hallinnossa aina, niin kuin muuallakin, niin käyty keskustelua ja käydään jatkossakin. Mutta se on tietysti ollut, kun kvantitatiivisessa tutkimuksessa voi tehdä tietysti sitä tulevaisuustyötä ja ennakointia vaikka yksinäänkin tilastojen ja tietokoneen kanssa jossain kammiossa, mutta tässä laadullisella puolella erityisesti on ominaista se, että siinä on aina mukana tai pitäisi olla mukana joukko ihmisiä, usein isompikin joukko ihmisiä, niin silloin tulee olennaiseksi niin kuin se, että miten se kommunikaatio ja ihmisten välinen keskustelu ja yhdessä ajatteleminen, että miten se järjestetään ja organisoidaan. Sitäkin on tietysti aina tehty, mutta ennen vanhaa se oli tietysti aika työlästä, kun piti niin kuin pelata papereiden kanssa ja tällaisten kutsua ihmisiä kokoon ihan fyysisesti. Nyt sitten uusi tekniikka on tietysti tuonut tähän uusia välineitä ja siinä mielessä niin työ on helpottunut, että Delfoi, varsinkin nämä uudet Delfoin sähköiset, digitaaliset, virtuaaliset välineet, niin on helpottanut sitä, että voidaan käydä tällaista keskustelua organisoidusti, systemaattisesti ja tieteen teon pelisääntöjä noudattaen, niin kyllä varmasti on käyttöä Delfoilla hallinnon tulevaisuusajattelussa. Mä voisin jatkaa sen verran, että Delfoinhan ja nimenomaan tämmöisen policy Delfoi-tyyppisen tai argument Delfoi-tyyppisen työskentelyn vahvuus on se, että se voi ottaa niin kuin nämä erilaiset stakeholderit tai tämmöiset ikään kuin vaikuttavat tahot kytkeään mukaan. Eli se on yksi tapa systemaattisesti hakea semmoista, josta on käyttänyt nimeä tämmöinen Eli jos mä otan alusta lähtien tämän uudestaan. Eli Delfoin yksi vahvuus on se, että se pystyy vetämään ikään kuin keskustelun monenlaisia tahoja tai tämmöisiä erilaisilla intresseillä toimivia ryhmiä. Ja tällä lailla se mahdollistaa tämmöisen, mitä voisi kutsua nimellä commitment reasonability. Eli siis se, että me ikään kuin pystytään löytämään, niin kuin komitea esimerkiksi työskentelee, niin komitea pystyy löytämään semmoisen jonkunlaisen yhteisen näkemyksen, jonka takana sitten voisivat kaikki seisoa, jota nyt esimerkiksi sanotaan tässä sote-uudistuksessa olisi pitänyt vielä paljon niin kuin paremmin pystyä rakentamaan sen sijaan, että me ikään kuin yksi esittää voimakkaasti kantansa ja sitten toiset tyrmäävät sen jollain perusteella. Ja toki niin kuin Delfoilla on sitten
mahdollisuus myöskin edistää näitä kahta muuta niin kuin järkevyyden muotoa, eli on mahdollisuus joitakin asioita jopa ennustaa, eli tästä voidaan käyttää nimeä prediction reasonability, eli jotkut, vaikka niin lähiajan tapahtumat, niin voidaan, se, joka nyt ei ehkä ole niin Delfoille tyypille, mutta sen sijaan se toinen, eli tämmöinen vaihtoehtojen tunnistamisen reasonability, eli josta käytetään englanniksi nimeä option reasonability, eli se, että me tehdään tämmöinen kartta, jossa mahdollisuudet on avattu, niin siihen Delfoi soveltuu varsinkin hyvin. Mutta erityisesti ehkä kannattaisi korostaa näissä vaiheissa tätä sitouttamisen ja ikään kuin yhteisen sitouttamisen rakentamista tätä kautta. Jos jatkaisi tuohon vielä, niin tämä sitouttaminen on siinäkin mielessä tärkeää, että ja varsinkin tällaisissa poliisidelfoissa ja ehkä niin kuin yhteiskunnan niin kuin hallinnon tulevaisuustyössä, että puhdasta tutkimusta voi tutkija tietysti tehdä niin, että tutkii tietyn asian ja päätyy tiettyihin loppupäätelmiin, mutta että hallinnossa ja yhteiskunnassa pitäisi tietysti, ja niin kuin kunnon tulevaisuuden tutkijakin pitäisi tehdä, että homma päätyy siihen, että asioita myös tehdään ja toteutetaan, niin siinä mielessä tämä sitouttaminen palvelee myös tätä ikään kuin tätä jatkoprosessia, jos Delfoissa on saatu sitten näitä osapuolia mukaan tähän. Ja tyypillisesti sitouttaminen liittyy sitten, tai sitä pitää edeltää tämmöinen niin kuin vaihtoehtojen tunnistamisen ja juuri skenaarioiden ja näiden vaihe. Eli me tavallaan avataan se mahdollisuuksien kenttä, tämmöinen, josta voidaan käyttää nyt nimeä tulevaisuuksien kartta. Ja sitten me ikään kuin etsitään tämmöinen sitouttamisen tiekartta tai roadmap, joka on niin kuin mielekkäin tässä ympäristössä. Sijoittamisessahan nyt tietysti on periaatteessa tietysti tärkeää se, että sä ymmärrät toimintaympäristön ylipäätään. Ja siinä tietysti tällainen niin kuin mahdollisuuksien kartoittaminen on epäilemättä niin kuin yksi tärkeä juttu. No sitten on semmoisia tiettyjä menetelmiä, esimerkiksi ollut tämmöinen prediction markets-menetelmä, joka lähtee siis siitä, että mihin tulevaisuuteen ihmiset uskovat siinä mielessä, että he ovat niin kuin tietyllä lailla valmiit lyömään vetoa sen puolesta. Ja sitä voi nyt sitten miettiä, että mitä vahvuuksia tämmöisellä menetelmällä on silloin. Tietysti se, että silloin me ainakin tiedetään, että se aidosti itse uskoo siihen, mitä se on niin kuin ennustamassa. Ja jos se panee vielä suurilla panoksilla, niin sitten se uskoo siihen paljon. Mutta että kuinka paljon se sitten niin kuin ikään kuin riittää siihen, että muidenkin kannattaa uskoa, niin se on sitten oma kysymyksensä. Ja totta kai siihen voisi periaatteessa kytkeä sitten tämmöisen argumentointiin. Prosessin. Mutta että tämmöiseen pelitilanteessahan se voi olla, että jos sulla esimerkiksi on hyvä syy uskoa ja toiset eivät tiedä, miksi sulla on hyvät syyt, niin silloinhan sun kannattaa tällaisessa tilanteessa olla kertomatta. Eli täällä on niin kuin tämmöinen tietynlainen niin kuin, sanoisiko, totuudellisuuden optimoiminen kysymys tulee tällaisessa menetelmässä läsnä. Ei se nyt ehkä välttämättä hirveän usein tapahdu, mutta nimenomaan siihen argumentointiin liittyen voisi ajatella näin käy. Kiitos. Sitten on vielä viimeinen. Mitä joukkoistaminen tai joukon viisaus voi tuoda Delfoihin, josko mitään? No, me puhutaan silloin tietysti hyvin erityyppisistä tai eri lailla konstruoiduista Delfoista, jos me ajatellaan, että tämä joukon viisaus tuodaan. Siis periaatteessahan voidaan ajatella, että tehtäisiin jotain sen tyyppistä, kun esimerkiksi on tämmöinen konsensuskonferenssimenettely, mutta tehtäisiin se tämmöisenä anonyyminä työskentelynä. Eli siinähän on idea, että tehdään esimerkiksi jotain yhteistä kysymystä, esimerkiksi geenitekniikkaa ollaan arvioitu tällä perusteella. Me ollaan koottu semmoinen niin kuin kansalaisia hyvin kattavasti kokoava joukko ja sitten annettu sen ikään kuin resonoida niin, että se tekee jopa tämmöisen julkilausuman, joka sitten tavallaan on se koko ryhmän kanta, josta pitää
vähän niin kuin Paavin valinnassa yksimielinen lopuksi. että se on nyt yksi mahdollisuus. No sitten ihan toisen tyyppinen mahdollisuus on se, mitä, jota nyt voi kysyä, että onko se Delfo, tai se oikeastaan suoranaisesti ole Delfo. Tämä on se, mitä me esimerkiksi ollaan tämän Ristolinturin kanssa tehty, eli tässä radikaaliteknologioiden tunnistamisessa, jossa on nyt tämmöinen tällä hetkellä suunnilleen 3000 hengen Facebook-sivusto, joka tuottaa niin kuin ehdotuksia siitä, että miten radikaalit teknologiat voisi kehittyä. Ja siinä on sitten niin kuin keskeisenä managerina Ristolinturi, joka sitten tietyllä lailla keskusteluttaa niitä ideoita. No se ei noudata Delfoin perussääntöä esimerkiksi siinä, että nimet tulee näkyviin, eli esittäjien nimet näkyvät. Mutta siitä sitten yritetään niin kuin ikään kuin vetää yhteen tällaisia. Näitähän on paljon menetelmiä, joissa on vähän niin kuin veteen piirretty viiva, kutsuuko tätä Delfoiksi vai. Mutta esimerkiksi tämä nyt ei, siinä mielessä ei ole Delfoi, koska se on kuitenkin ne ihmiset toimii nimellään siinä. Joo, tällainen joukkoistaminen tietysti soveltuu Delfoihin, ja tässä on varmaan kysymyksen taustalla ollut myös, täytyy luntata tällainen joukon viisaudesta puhunut Suro Veitsi-niminen henkilö, mutta hänellä siis on kolme tällaista teesiä, että sen joukon pitää olla monimuotoinen ja riippumattomista henkilöistä koostuva ja sitten hajanainen, nämä on ne hänen käsitteensä. Kyllä nämä tietysti tuohon Delfoihin soveltuu. Ehkä toi riippumattomuus käsite, mikä hänellä on, niin on vähän erilainen kuin Delfoissa perinteisesti, koska Delfoi perustuu myös siihen, että panelistit myös kommunikoi keskenään tai kommentoi toistensa ajatuksia. Ja tässä Suro Veitsin ajattelussa tämä riippumattomuus tarkoittaa sitä, että nämä joukkoistuspanelistit on täydellisen riippumattomia toisistaan, eivätkä tiedä toisistaan yhtään mitään, eivätkä myöskään kommunikoi. Survey-tutkimusten tietysti käytetty, jossa Delfo ja survey-tutkimus perinteisesti on poikenneet vahvasti. Että tällaisessa joukkoista valtavien suurien massojen Delfoissa, niin tietysti haastavaa on sitten se, että koska siinä mitä suurempi joukko, niin sitä suurempi mahdollisuus ja todennäköisyys on sillä, että ne arvokkaat tulevaisuusajatukset hukkuu sinne suuren massan alle ja tavallaan sitä haastavampaa, mitä suurempi joukko, sitä haastavampaa on ikään kuin löytää sieltä ne arvokkaat, ehkä erilaiset tulevaisuusajatukset kuin pienemmän paneelin kohdalla.